Kulttuuri on yksi kaupungin tärkeimmistä vetovoimatekijöistä ja erittäin hyviä esimerkkejä tässä on Jyväskylän kaupunginteatteri ja sinfonia. Kansainvälisille tapahtumille on luotava edelleen elämisen mahdollisuudet ihan samalla lailla kuin teatterille ja sinfonialle. Kirjasto on mitä suuremmissa määrin kulttuurikeskus. Kirjasto on erinomainen paikka, joissa voi lapsille esittää teatteriesityksiä, satuhetkiä, tunteja sen oman kirjastotyön perustyön lisäksi. Meillä on oltava riittävät aineistomäärärahat, ihan perinteisiä kirjoja ajatellen, mutta myös entistä enemmän digitaalista aineistoa. Ja tällä tavoin sitten meidän kirjasto vastaa tämän tietoyhteiskunnan haasteisiin. Kun julkista rakentamista tehdään, on se sitten koulu tai päiväkoti, silloin ei pidä pelkästään satsata tai miettiä käyttäjäystävällisyyttä ja taloudellisuutta, vaan ajateltava myös esteettisiä arvoja. Rakennusten kauneutta, toimivuutta, tyylikkyyttä. Näin ihminen tottuu siihen, että ympärillä on kauneutta ja kauniinnäköisiä rakennuksia ja se luo oman mukavaa ilmapiiri. Julkisissa rakennuksissa meidän kannattaa satsata taidehankintoihin. Taidehankintojen osuus pitäisi olla noin 0,5–1% investoinnin kokonaiskustannuksista. Ja tällä tavoin niin lapset, nuoret kuin aikuisetkin ihmiset, jotka käy julkisissa rakennuksissa, opiskelee siellä, käy kirjastossa ja niin edelleen, niin tottuu siihen, että koko ajan ympärillä taideteoksia. Näin kulttuurissa tulee yksi luonnollinen osa ihmisen elämää. Ja samalla tietysti me voidaan tukea taiteilijoita, paikallisia taiteilijoita, kun kaupunki hankkii heidän teoksiaan meidän julkisiin rakennuksiin.